No niin, morjesta vaan kaikille, se on Severi, etänä itse asiassa en minä vaan Logis-kanava. Aksi tulee ihan just ja me aloitettiin. Ja tänään me maistellaan outoja herkkuja ja meillä on myöskin tässä... Tähän ihan just. No niin. Ja ootetaan nyt se Aksi tulee tuolta. Jalkaa kanava. Sus piti tulla futari, sun piti valmistua lääkäri. Suunnelma pisti näkyy häri, poltit sun unelmat hätäris. Suunnelma murskattiin, tai sitten murskatti polvi. Semmonen aloitus. Suunnelma Semmonen murskattiin. Noniin, joo. Ensimmäinen tuote. Ensimmäisenä Toxic Waste Sour Purple Sour Candy. Ota yksi sää. Joo, tässä on yksi. Nyt mä veikkaan, että tää on aikakirja. Noniin. Mitä siellä kamerassa katsotaan? Noniin. Noin. Maistetaan samaan aikaan. Ota. Ota vähän. No niin hei pojat, niin ottakaa tästä juotavaa. Älä. Mulla oli raimi. No niin äijät. No niin, maistakaa. Mä en oo puraistu. Ei. Noniin. Luurasperi. Raimi. No niin, Liian hyvä. MP. Ai tällä Toxic Waste. Joo. Toxic Waste 3,5/5. Mulle mä 5/4, koska... Ei mä siis... Mitä mä sanon? 4/5, koska... Se oli niin kilon kirpeä. MP Prime. Mä sanon 4,5/5. No niin, sit tulee seuraava. Et sä anna sitä. Seuraava. Broomberg. Terveisiä ihan just Imukselle. Aivan niitten mokkatryffeli. Ei. Terveisiä ihan just Imukselle. Te vihasitte kuulemma. Te varmaan rakastatte tätä. Hienosti. Onko hyvä? Onko tullut? Tosi hyvä! 5/5 joo, annan tuoda. Haluatko sä maistaa? Hyvä tarvii. Maista! Okei, niin mä vastaan vähän. Hyvä! Hyi! Jälkimaku. Jutelkaa siinä. Älä ota. Mä otan Ja oman. muistakaa se. Mut muistakaa se, että tää on sen takia vaan me ei tykätä ihan kaikista, koska tää video on tehty siksi, että me tehdään kaikkia outoja herkkuja. Niinpä. No niin, seuraavaksi tulee vegaanisuklaa. Ei! Tää on vegaanisukka. Tää varmaan maistuu ihan lehmältä. On niin, onnes näytäs me. Mitä sä sanoit alussa, lehmä uutta. No en mä varmaan sanonut vasta. Tää on varmaan. Maista. Ei oo kauhean. Maista. Ei oo kauhean hyvä aihe. Maista. Se maistuu ihan... Ei ole pahaa. Tää on hyvä. Otan mielellään kotiin. Eikö niin mä oon sit saanut mokkatryffille pisteet? 1/5. Koska
Ihan eka maku oli ihan semi-hyvä, mutta Loppumaku aivan muuttaa. tää maistuu sitä Voisi antaa heti. 4,5 kastia. No. Mitä mä sanoin? Mä annan vielä se joo, mä annan. Ja Mä annan ehkä joku vaikka 4/5. Aika hyvä. maistuu... Ei. Sieltä on frisbee. Onko se enää siinä imennyt sitä? Onko kyllä maistanut sitä? Mä otan pullo. Mä otan strawberry. Mikä on? Haluatko sä sanoa samaan aikaan? Ei mitään. Joo, Peppe, hyvä poini. Onks hyvä? Nyt ei tähän mihinkään. Lääke. Maistakaa kaikki. Maistuu suklaa vielä susta. Mä maistan suklaa. Maistakaa kaikki. Blue raspberry. Kato, meillä on vielä blue. Niin on. Tää on vähän kirpeämpi. Tää ei mun mielestä just oo niin kirpeä kuin äsken. Mun mielestä oli. Tää on parempi. Enää apple. Hom. Tää kirpeämpi. Ei minä pysty Tää ei edes oo hyvän makuinen, hyi. No niin, Joona, ota siitä. Ei oo hyvän makuinen, ei oo hyvän makuinen. No hei! Apple. Tätä kun maistat, niin Apple ei oo hyvä. tätä mä ootan jossain on. Yes! Apple ei oo. Oh! Remix Arku! Tuodas tänne näin. Tänne näin. Joo. Tää on uutuus remix. En oo ikinä. Mä maistan yhden. En oo toisen ne lähikauppaan, niin Täällä on yellow mennyt päärynä, sitruuna, dumlerae, jotain musta, perukka, vaniili, jotain. Joo, en tiedä enempää näistä. Mulla on musta. Mä otan tästä aksi. Tää sävy muuten sanoo. Okei, kaikkea pitää maistaa. Kaikki nää. On ihan musta. Tää on bingui. Tässä on kettu, katos. Ei nää mitään kettuja. Kato, noniin. Mulle se vie. Mulle. Mä maistan tätä. Tää on musta nyt on. Tuolla. Onks tässä kaikki? Ei oo. Et sitten liikaa. Joo, no niin sieltä. Ei vasta yhtään lakuuta. MP karttipukki maistuu tällä. Ootas nyt hetki. No nyt tarvii koko ajan. Joo, siis tää melkein just kaatui, mutta ihan sama. Ei edes paha. Mun mielestä tää on aika hyvä karkkipussi. Kyllä tää Tää on oli joku niinku 3 euroa. Se ei näytä, äsken kun mä näin sen, niin se näytti vähän pahalta. Mut vähän niinku kun kattoo minkälainen sää tuolla ja sitten tommonen uutuus on tommonen vähän halvempi. Joku kuva. Et mun mielestä on ihan hyvä karkkipussi. Mä ainakin näen semmoisen. Kyllä tää on hyvä. On. Ja älkää mitään, mutta täällä on muitakin kuin minä ja Aksi tulee olemaan Jasperkin mukaan. Ja... Olis me sanottu meidän nimet? Mitä? Olis me sanottu meidän nimet? Ei oo. Ei olla. Tässä on Alexander ja Severi. Noniin! Akku lähti vähän paikalta. Ja fantasia. Ja ei muuta kuin... Copyrightit pois! Tilatkaa kanavaa. No, tykätkää videosta ja... Nähdään videossa. Se olisi